Saha-alan yrittäjänä olen oppinut pitämään silmäni auki, sillä koskaan ei tiedä, missä osaamistani ja tuotettani satutaan tarvitsemaan. Vaikka enpä ehkä itsekään olisi uskonut, kuinka lomareissun aikana keksin hukkapuulle kannattavan markkinaraon. Olin 90-luvun alussa vaimoni kanssa vierailemassa Pohjois-Italian ja Ranskan alueilla tuttavamme luona. Eräänä päivänä tuttavamme lähti näyttämään meille alueen maaseutua, paikallisia viinitarhoja sekä olosuhteita, joissa ihmiset siellä asuivat. Paikallisia oloja katsellessa kaivoin kameran taskustani. Pitihän tuttavasta päästä ottamaan kuvia paikallisessa ympäristössä. Siinä kameran läpi maisemaa katsellessani huomasin, kuinka viiniköynnöksiä tukevat riuut ja kepit olivat niin rumia, että kuvakin meinasi mennä niiden takia pilalle. Minun varmaan täytyisi lähettää sinulle uudet kepit tänne, että saisi kunnon valokuvaustaustan, tuumasin vaimolle ja tuttavalleni. Siinä samassa minulle, piehinkiläiselle sahurille, välähti tyhjästä uskomaton ajatus päähän. Minullahan on koto-Suomessa metsät täynnä liian tiheästi kasvanutta nuorta mäntyä, joka jää sinne lahoamaan vailla käyttöä. Sehän olisi täydellinen materiaali viiniköynnösten kepeiksi. Ajatus ei unohtunut edes palattuamme takaisin kotiin. Koska minussa oli aina ollut vähän pelottoman vikaa, oli tekniikan kanssa pelaaminen minulle tuttua. Eipä aikaakaan, kun olin jo muokannut sahalaitteitani nuorten mäntyjen käsittelyyn sopiviksi. Niillä välineillä saatoin kuoria männyt ja käsitellä pinnat sopivan karheiksi, jotta viiniköynnösten olisi helppo kavuta sitä myöten. Ja kun ensimmäinen rekkalastillinen viiniköynnöskeppejä lähti Euroopan markkinoille, lähti sen perään rekka jos toinenkin 10 vuoden ajan. Ei sitä reissulle lähtiessä ajatellut, että kotiin viemisenä olisi ihan uudenlainen ajatus suomalaisen puun käytölle. Ja että moinen markkinarako paljastuisi kesken arkisten valokuvaushommien. Johtamislaboratorio. Avaa silmäsi.